moikka vaan kaikille, ja se on Euro täällä uuden videon parissa. Nyt mä en näyttää, kuinka meidän Alkeen SMP:n beef eskaloitui todella pahasti. Mä rektasin siihen niin paljon porukkaa, että mut no, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin kommentoi alas, ja no, ei kun mennä videoon. Tää on maajoukkojen mukaan survival, koska mun kaveri haluaa haastaa teidät lisäksi. Mun koko maa silleen joukkoon, joka tuu tänne survival lifeboat store. Juki, no täällä on yks VPP. Elmeri, mitä sä selität? Yks se on kapea. Ei! Aloitetaanpa nyt. Koko päivä istuu ja kuunnella aspektivalitusta. Aloita oikeus, Euro. Order in the court. Mä oon nyt jo täysillä. Okei, toi nyt on pelkkä pilkku. Oikeuden syystä. Noni, puhu. Haastan Jukiluksen oikeuden syystä. Ajattelemassa raidin kylääni. Ei jää tullut korvasta villageressa, jotka kuolivat hänen takiaan. Hei, ennen kuin me jatkamme videota, mä haluan muistuttaa teitä mun elämän motosta, jonka te kuulette juuri nyt. You need to start sunning your balls. Se ei tappanut yhtäkään raideria. Ja ne villagerit kuoli, koska se ravageri spavnas sinne vitsin villagerien paikkaan. Iskuli, kai te nyt ymmärrätte, että se on Aspen oma vika, jos ei osaa tehdä kämppäänsä niin, että siitä joku mobi ei tapa niitä. Aspen ei ite osannut tehdä base, joka on Red Bluffi, niin onko se... Se on vähän... vika, joka on vahingossa vienyt raidin sinne, että ne kuolee. Se on vähän vahingossa. Puhua tosta, Aira. Sä ite haluit puhua tosta. Mulla ei tarvitse... Te tiedätte mun nimen, mä oon Euro. Tän kortin Rap God. Kuunnakaa mua ja lähtekää tän biittin mukaan. Lähtekää se lantio heilumaan ja kunnolla! Euroliike mies SMP:hen saapuu. Kurta ketjut koulussa rahaa taskuihin vaapuu. Nollista nousi nyt laskelee nollia. Servulla pitää kainalossaan tyttöä blondia. Kaasut kertoo tarinan. Uusi mies pohjoisesta, Euro jo grindannu ku muutosee horroksesta. Eurojen virtaa hän kulkee, jokaisen enemmin liikkeen hän tuntee. Euro kehä astuu, raha ei ole ongelma. Euro on menkeen rektor, tää on hänen ohjelma. Euro sero nää, pikku kakara. Jos mua uhkaat, sulle tulee olot katalaat. Scream! Mitä? Raidi! Hold up! Wait a minute! Something ain't right! Mä ei aloita mitä raidi täällä. Aipeen syytä kaikki pappaa Steppeen. Mitä? Ei mä ois ollut päin domenia. Se on varmaan Jukiluksen syytä. Antakaa ruokaa. Ja niin kuin te näitte, ja niin kuin minä näin, tää beef oli aivan uskomaton. Musta tuntuu, että meidän alku-SMP:llä ei oo ikinä ennen ollut näin iso beefiä. Joten tää on oikeesti aika harvinaista ja aivan mahtavaa, että mä sain tää otettua liveen. Mut siis, meidän kortti loppu basically siihen, että tuli tämmönen random raidi vaan yhtäkkiä, mutta no ei sille voi mitään, ehkä me saadaan tää beefi vielä selvettyä vielä. Ihan loppuun asti joskus, mutta jos sä tykkäsit tästä videosta, muista tykätä, kommentoida ja subata. Se on moro, täällä oli Euro. Yeah.